Maailma hiljenee. Jopa puut tuntuvat pidättävän hengitystään. Taivas liukuu lempeään sinivioletiin iltaan, ja jossain kaukana yksinäinen kello soi matalasti, kuin kutsuisi sielun kotiin. Olet nyt täällä, päivän ja unen rajalla. Tässä hiljaisuudessa tarinat elävät eivät ne, joita kaupungit huutavat, vaan ne, jotka kulkevat hitaasti ajan halki, kantaen viisautta sydämistä, jotka löivät ennen meitä. Tänä yönä yksi niistä kuiskauksista herää uudelleen. Se tulee maasta, jossa vihreät riisipellot hengittävät sumua ja bambu kuiskii sateessa. Pienessä vietnamilaisessa kylässä maa oli aina kostea. Kaste tarttui riisinlehtien reunoihin, ja aamun valo lepäsi kuin silkki peltojen yllä. Siellä asui nuori mies nimeltä Khoai. Hänellä ei ollut muuta kuin kätensä kädet, jotka kylvivät, hoitivat ja korjasivat satoa. Aamun ensimmäisestä kukosta iltahämärään hän työskenteli rikkaan maanomistajan pelloilla. Hän ei koskaan valittanut. Hänen sydämensä oli köyhä mutta eheä. Vuodet kuluivat, ja isännän aittojen seinät pullistelivat kultaisesta riisistä. Eräänä iltana punertavan taivaan alla maanomistaja lupasi. Kun seuraava sato tulee, saat mennä naimisiin tyttäreni kanssa. Nuo sanat syttyivät liekkinä Khoain rinnassa. Hän teki entistä enemmän työtä, hänen ruumiinsa hoikkeni, mutta tahtonsa pysyi kirkkaana. Kun aika koitti, ahneus palasi isäntään kuin varjo. Hän seisoi kuistillaan ja sanoi, saat mennä naimisiin hänen kanssaan, kun tuot minulle bambunvarren, jossa on tasan 100 täydellistä niveltä. Khoai kumarsi päätään, mutta hänen silmissään liikkui hiljainen myrsky. Hän ei ottanut ruokaa eikä lyhtyä. Hän vain lähti metsään. Päivät sekoittuivat toisiinsa. Metsä oli täynnä siritystä, märkää maata ja bambun suihkivaa hengitystä. Hän etsi ja laski, 98, 99 ei koskaan 100. 5. yönä sade muuttui rajuksi. Uupuneena Khoai vajosi polvilleen juurien väliin. Hänen äänensä värisi. Miksi rehellisyys joutuu kärsimään? Tuuli ei vastannut. Mutta myrskyn keskeltä välähti valohahmo, joka oli kuin usvasta kudottu. Sen silmät olivat tyynet kuin kuun valo. Maailma vaatii usein mahdotonta, henki sanoi lempeästi. Mutta usko yhdistää sen, minkä epätoivo erottaa. Ota se, mikä on rikkoutunut, ja lausu sanat, jotka sitovat. Aamun sarastaessa Khoai katkaisi 10 bambunvartta eri lehtoista. Hän asetti ne peräkkäin, mutta tippui hänen käsistään. Hän sulki silmänsä ja kuiskasi. Yhdisty. Yhdisty. Aluksi ei tapahtunut mitään. Sitten kuului värinä, kuin metsä olisi vetänyt henkeä. Bambunpalat lioukuivat toisiinsa, ja pehmeässä sadevalossa ne muuttuivat yhdeksi saumattomaksi varreksi. Khoai kantoi sen takaisin kylään, paljain jaloin, hiljaisen toivon painamana. Maanomistaja näki ihmeen ja vaikeni. Sinä päivänä hän piti sanansa ensimmäistä kertaa elämässään. Sanotaan, että jossain syvällä metsässä tuo bambu seisoo yhä, hohtaen heikosti kuutamossa. Sen nivelet humisevat tuulessa, kuin rukous, joka syntyi miehen sydämestä, joka ei lakannut uskomasta. Ja niin sanotaan, pidä uskosi, usko voi tehdä mahdottomasta mahdollista. Kauan sitten taivas murtui. Sen pilarit halkeilivat, tähdet putosivat kuin kyyneleet, ja maa aukesi syvälle sisäänsä. Tulen aalto huuhtoi metsät ja kylät, ja ihmiset juoksivat ympäriinsä, huutaen taivaalle, joka ei enää kuunnellut. Silloin, savun ja tuhkan keskeltä,
nousi Nuua jumalatar, jonka hiukset virtasivat kuin yövirta ja jonka silmissä heijastui sekä suru että päättäväisyys. Hän katseli rikkoutunutta maailmaa, ja vaikka kyyneleet nousivat hänen silmiinsä, hän ei antanut niiden pudota. Hän tiesi, että maailma oli hänen vastuullaan, ja niin hän alkoi kerätä kiviä 5 värissä. Punaisia elämälle, keltaisia maalle, sinisiä taivaalle, valkoisia hengelle ja mustia ajalle. Hän kantoi ne vuorten huipulle, missä tuulet ulvoivat ja tuhka tanssi hänen ympärillään. Siellä hän rakensi suuren uunin ja sytytti sen tulella, joka syntyi hänen omasta hengityksestään. Kivet sulivat hitaasti, niiden värit sekoittuivat toisiinsa kuin unet, jotka muistavat menneitä elämää. Sula kivi hohti pehmeästi ei kuin tuli, vaan kuin valo, joka palaa rakkaudesta. Nuua otti sen käsiinsä ja kohosi rikkoutunutta taivasta kohti. Hän alkoi paikata halkeamia. Yksi kerrallaan. Yksi hengitys kerrallaan. Hän ei katsonut koko taivasta, vain sitä pientä murtumaa edessään. Hänen liikkeensä olivat hitaita, tarkkoja, lempeitä. Vuodet kuluivat, mutta hän ei laskenut niitä. Jokainen päivä oli sama rukous, yksi kivi, yksi paikka, yksi parantava hetki. Vähitellen myrskyt laantuivat. Joet rauhoittuivat, vuoret nousivat jälleen vakaiksi, ja taivas alkoi sinertää kuin uusi iho. Kun kaikki oli ohi, Nuua istui hiljaa vuoren huipulla. Hänen kätensä olivat arpiset, hänen kasvonsa savun peittämät, mutta hänen sydämensä oli levollinen. Hän tiesi, ettei kukaan ehkä koskaan muistaisi hänen nimeään, mutta se ei haitannut. Hänen ilonsa oli siinä, että maailma hengitti jälleen. Niin tämä kuiskaus opettaa meille. Et voi korjata kaikkea kerralla. Mutta jos korjaat yhden pienen halkeaman kerrallaan. Jos jatkat lempeästi päivästä toiseen. Taivas avautuu jälleen. Ja kun se tapahtuu, et ehkä edes huomaa. Sillä todellinen rauha ei tule hetkessä, vaan hitaasti. Kuin valo, joka palaa sumun läpi. Hiljaisessa laaksossa Koreassa. Missä vesiputoukset laskeutuivat kivien ylle kuin silkki. Eli kerran puunhakkaaja nimeltä Hyun. Hän oli yksinkertainen mies, vaatimaton, hiljainen. Hänen elämänsä rytmi oli kirveen iskujen ja kaihun sävel. Aamujen usvaa ja yksinäisiä iltoja. Eräänä syksyisenä iltana. Kun hän keräsi puita salaisen metsälammen lähellä. Hän kuuli naurua kevyttä kuin tuulikellojen helinää. Uteliaana hän seurasi ääntä. Sumun takana hän näki lammen, kirkkaan kuin lasi. Ja sen vedessä 7 haltijatarta kylpemässä hopeisen kuun alla. Heidän viittansa roikkuivat matalissa oksissa. Hohtaen väreissä, joita yksikään ihmisen lanka ei voisi pitää. Hyunin hengitys pysähtyi. Yksi heistä loisti kirkkaammin kuin muut. Hänen hymynsä oli lempeä, hänen hiuksensa virtasivat kuin yön vesi. Hän katsoi, lumoutuneena kauneudesta, jota ei voinut ymmärtää eikä ansaita. Sitten pelko kuiskasi. Entä jos tämä hetki katoaisi ikuisesti? Entä jos hän ei koskaan näkisi häntä uudelleen? Puoliksi ihmeestä, puoliksi pelosta. Hän astui esiin, otti 1 viitoista ja piilotti sen kivien taakse. Kun haltijattaret olivat kylpeneet. He pukeutuivat viittoihinsa ja kohosivat taivaalle. Kaikki paitsi yksi. Nuorin etsi ympäriltään, hänen äänensä värisi. Missä on viittani? Hänen sisarensa auttoivat etsimään.
Mutta viittaa ei löytynyt. Aamu oli tulossa. He eivät voineet odottaa kauempaa. Raskain sydämin he nousivat pilviin, jättäen nuorimman taakseen. Hugh astui esiin varjoista. Näin, mitä tapahtui, hän sanoi hiljaa. Tule kanssani. Olet turvassa. Haltijatar epäröi. Hänen silmänsä olivat suuret, täynnä menetystä ja hämmennystä. Mutta miehen äänessä oli lempeyttä. Ja hän seurasi häntä metsän polkua alas. Hän antoi hänelle suojan, ruokaa, lämpöä. Päivät muuttuivat viikoiksi, viikot vuosiksi. Hän oppi elämään ihmisten keskellä. Kokkaamaan, kutomaan, hymyilemään uudelleen. Ja ajan myötä hän meni naimisiin Hughin kanssa. He saivat lapsen. Ja nauru täytti jälleen pienen talon puron varrella. Mutta öisin, kun maailma nukkui, haltijatar käveli ulkona yksin. Hän katsoi kuuta, kädet ristissä, kuin kuuntelisi ääntä, jonka vain hän saattoi kuulla. Hugh teeskenteli, ettei huomannut. Hän pelkäsi, että jos kysyisi, totuus veisi hänet pois. Eräänä aamuna, kun nainen siivosi varastoa, hänen kätensä osui johonkin pehmeään kangaspalaan, piilotettuun lattialautojen alle. Hän avasi sen. Ja ilma värähti. Hänen siipensä yö, hänen viittansa, hänen vapautensa. Hän jähmettyy. Maailma hiljeni ympärillä. Avoimesta ikkunasta hän näki Hughin ulkona, opettamassa heidän poikaansa halkaisemaan puuta. Hymyillen pienesti, tyytyväisenä. Hän painoi viitan rintaansa vasten. Kyyneleet nousivat. Mutta eivät vihasta, vain ymmärryksestä. Kun Hugh tuli sisään, talo oli tyhjä. Pöydällä lepäsi yksi höyhen. Ja sen alla lappu, kirjoitettu vapisevin käsin. Kiitos lempöydestäsi. Mutta rakkaus, joka pitää liian tiukasti kiinni, ei ole rakkautta, se on pelkoa. Jos todella rakastat minua, katso ylös ja anna minun mennä. Hugh astui ulos. Aamun valo tulvi laaksoon. Hän katsoi ylös. Ja kaukana pilvien yllä liikkui valonvälke. Kuin tähti, joka palasi kotiin. Hän seisoi pitkään. Sydän kipeänä ja vapautuneena yhtä aikaa. Sinä yönä metsä oli hiljaisempi kuin koskaan. Ja tyynessä ilmassa hän kuiskasi kuulle. Ymmärrän nyt. Rakastaa ei tarkoita pitää. Se tarkoittaa luottaa. Sanotaan, että vielä tänäkin päivänä, kun tuuli kulkee tuon laakson halki, se kantaa mukanaan kahta ääntä. Siipien hiljaista kaarta ja miehen huokauksen, joka oppi, että rakkaus, kun sen päästää vapaaksi, ei koskaan todella lähde. Japanin leveällä rannikolla, missä meri lepäsi kuin lasinen pinta aamun auringon alla, eli vaatimaton kalastaja nimeltä Urashimatar. Hän nousi ennen auringon nousua, korjasi verkkojaan hiljaisuudessa ja kuunteli aaltojen tasaista hengitystä. Hänen maailmansa oli yksinkertainen. Suolan tuoksu, lokkien huudot, vuoroveden rytmi. Eräänä iltapäivänä, kun hän palasi mereltä, hän näki rannalla lapsia, jotka nauroivat ja huusivat. He olivat saaneet kiinni pienen kilpikonnan, sen jalat sidottuina köysiin. Urashiman sydän kiristyi.
Hän käveli heidän luokseen ja sanoi lempeästi: "Lapset, tämä olento ei ole tehnyt teille mitään pahaa." Lapset katsoivat miestä ja sitten kilpikonnaa. Häpeissään he vapauttivat sen. Kilpikonna ryömi veteen ja katosi aaltojen alle. Urashima jäi katsomaan, kunnes viimeinen väre katosi. Sitten hän kääntyi kotiin päin. Hiljaisesti tyytyväinen. Yksi hyvä teko hänen ja meren välillä. Seuraavana aamuna, kun hän heitti verkkoaan, ääni nousi vedestä. Lempeä kalastaja, ääni sanoi: "Pelastit minut eilen. En ole kilpikonna, vaan meren lohikäärmekuninkaan tytär. Isäni haluaa kiittää sinua." Ennen kuin Urashima ehti vastata, vesi avautui kuin valon portti. Ja suuri kilpikonna ilmestyi jo niin suuri, että hän saattoi ratsastaa sen selässä. Hän nousi sen päälle. Ja he laskeutuivat syvyyksiin. He ohittivat korallitornit ja hopeakalat, jotka välkkyivät kuin sade. Meren pohjalla seisoi lohikäärmekuninkaan palatsi. Kristallista rakennetut seinät, helmistä tehdyt katot. Sisällä prinsessa tervehti häntä lempeästi. Hänen silmänsä olivat rauhalliset kuin syvä meri. "Jää luoksemme hetkeksi", hän sanoi. "Täällä ei ole surua, ei aikaa, vain rauha." Urashima jäi. Päivät kuluivat kuin unet. Palatsi oli täynnä naurua ja musiikkia. Meri sen ympärillä ikuinen kehtolaulu. Hän ei enää ajatellut nälkää, myrskyjä tai aikaa. Oli tarpeeksi vain olla. Mutta rauha ilman aikaa. Ei ole rauha, joka kestää. Eräänä päivänä Urashima heräsi raskaaseen tunteeseen. Kaipuuseen kylän äänistä. Havun ja savun tuoksusta. Niistä kasvoista, jotka olivat kerran kutsuneet hänen nimeään. Prinsessa näki kaipauksen hänen silmissään. Hän asetti pienen, jalokivin koristellun arkun Urashiman käsiin. "Jos sinun täytyy lähteä", hän sanoi hiljaa. "Ota tämä mukaasi, mutta älä koskaan avaa sitä. Se kantaa jotakin, jota ei voi palauttaa." Urashima lupasi. Meri nosti hänet takaisin pintaan. Ja hän heräsi tutulla rannalla. Mutta kylä oli muuttunut. Pellot olivat villiintyneet. Talot romahtaneet ajan painosta. Kukaan ei tuntenut hänen nimeään. Kun hän kysyi perheestään, ihmiset pudistivat päätään. Ne nimet kuuluvat vanhoihin tarinoihin, he sanoivat. Kylmä tuuli kulki hänen lävitseen. Hän vaelsi raunioissa, jotka olivat kerran koti. Kutsuen varjoja, jotka eivät vastanneet. Lopulta hän istui jyrkänteellä. Arkku sylissään. Hän muisti prinsessan sanat, "Älä koskaan avaa sitä." Mutta yksinäisyys painoi enemmän kuin viisaus. Hänen kätensä vapisivat. Hän avasi kannen. Valkoinen savu nousi ilmaan. Välkkyen kuin vuodet, jotka hän oli menettänyt. Ja sillä hetkellä hänen mustat hiuksensa muuttuivat hopeisiksi. Hänen vahvat käsivartensa heikkenivät. Ja aika kärsivällinen, odottava otti hänet yhdellä henkäyksellä. Kun savu haihtui, vain tyhjä arkku jäi jäljelle. Sen pinta lämmin, kuin se olisi juuri pitänyt sisällään sydämen. Meri kuiskasi alhaalla. Toiset sanovat, että prinsessa yhä katsoo rantaa. Silmät täynnä sinistä surua. Toiset sanovat, että hän hymyilee. Tietäen,
että lopulta Urashima löysi sen, minkä oli unohtanut. Menneisyyden hinnan. Tämän tarinan kuiskaus on yksinkertainen. Menneisyys on savua, tulevaisuus ilmaa. Rauha elää vain tässä yhdessä henkäyksessä. Tässä hetkessä, joka on sinun. Intian lämpimässä aamussa. Kun maailma tuoksui santelipuulta ja pölyltä. Viisas Jumala Ganesha ratsasti temppelinsä portista ulos. Lapset seurasivat häntä kehäkukkaseppeleitä kantaen. Nauraen, kun hänen suuri norsunpäinen hahmonsa kääntyi siunaamaan heitä. Mutta se, mikä kiinnitti kaikkien huomion, ei ollut hänen kruununsa eikä katkennut syöksyhampaansa, vaan hänen pieni kumppaninsa, hiiri. Pieni olento kipitti hermostuneena hänen allaan. Viiksensä värisivät, silmät säihkyivät levottomuutta. Ihmiset kuiskailivat. Miksi viisauden Herra ratsastaa niin levottomalla eläimellä? Ganesha vain hymiili. Hiiri on mieli, hän sanoi eräänä päivänä oppilaalleen. Se juoksee, piiloutuu, nakertaa jokaista ajatusta. Mutta kun sitä ohjaa lempöydellä, siitä tulee ystävä. Eräänä iltana nuori munkki lähestyi häntä. Mestari, hän sanoi, ajatukseni ovat villejä. Ne juoksevat ympäri kuin pelokkaat hiiret. En voi pysyä paikallani rukouksessa. Kuinka voin löytää rauhan? Ganesha ojensi kätensä ja asetti pienen hiiren munkit kämmeniin. Pidä sitä, hän sanoi. Mutta älä purista liikaa. Älä työnnä sitä pois. Anna sen vain olla. Munkki totteli. Aluksi hiiri sätki. Sen pieni sydän hakkasi nopeasti. Munkki halusi päästää sen irti. Mutta Ganeshan ääni oli rauhallinen. Hengitä, hän sanoi. Anna sen tuntea sinun hiljaisuutesi. Vähitellen hiiri rauhoittui. Se ei enää pyrkinyt pakoon. Se vain lepäsi, hengitti, oli turvassa. Ganesha hymiili. Näetkö? Mieli ei ole vihollisesi. Se vain tarvitsee, että sitä pidetään lempeästi. Ei murskata voimalla tai pelolla. Munkki kumarsi, kyyneleet silmissään. Siitä päivästä lähtien hänen rukouksensa syvenivät hiljaisuuteen. Ja hänen hiljaisuutensa kukoisti rauhaksi. Ja niin Ganesha jatkoi ratsastamistaan pienellä hiirellään. Muistutuksena maailmalle, että viisaus ei ole valloitusta, vaan kärsivällistä ja huolehtivaa ohjausta. Sillä rauha ei ole liikkeen loppu, vaan sen sisäinen harmonia. Jopa pienin ja levottomin osa sinua voi muuttua pyhäksi, kun pidät sitä rakkaudella. Yö on nyt syvä. Tuuli on hiljentynyt. Olet kulkenut 5 maan halki. Ja jokainen on kuiskannut oman salaisuutensa rauhasta. Vietnamin vihreistä sadepelloista. Opit uskon, että hiljainen luottamus voi tehdä mahdottomasta mahdollista. Kiinan vuorilta. Opit kärsivällisyyden, että taivaan voi korjata vain lempeillä ja vakailla käsillä. Korean metsistä. Opit rakkauden, että irti päästäminen ei ole menettämistä, vaan vapautta. Japanin rannoilta. Opit läsnäolon, että menneisyys on savua, tulevaisuus ilmaa, ja rauha elää vain tässä henkäyksessä. Intian lämpimästä maasta. Opit hallinnan, että levoton mieli
kun sitä pidetään lempöydellä. Muuttuu suurimmaksi ystäväksi. 5 kuiskausta. 5 polkua takaisin itseesi. Nyt maailma ympärilläsi on hiljainen. Taivas kaartuu leveänä ja loputtomana. Ja maa alla kannattelee sinua lempeästi. Sulje silmäsi. Hengitä näiden tarinoiden valos sisään. Hengitä ulos kaikki, mikä ei enää kuulu sinulle. Ei ole enää mitään saavutettavaa. Ei mitään korjattavaa. Ei mitään pelättävää. On vain tämä. Rauhan sydän, joka lepää sisälläsi. Nuku nyt. Ei paetaksesi, vaan palataksesi. Palataksesi siihen rauhaan, joka on aina ollut sinun. Hyvää yötä. Nuku syvästi. Unelmoi pehmeästi. Ja olkoon sydämesi kuin bambu. Suora ja eheä. Loputtoman, anteeksiantavan taivaan alla.